Thank you.
Onko vähän tämmöinen herkkä juhannus heillä auto? No kyllä, ne ilmeisesti aika hyvin veti tuolla, täällä kurapolulla. Mutta umpimetsä, no. Niin vaikea. On sen tää tuplarenkaan takana. Tähän on vähän kapeat eturenkaat, ettei pysyvä siitä. Tää varmaan uppoo umea aika hyvin kuitenkin. International. Katos. Mikä noin jo? Siis... Aikaisin, palosuojat. Ehkä ei pikkasen eteen, mutta ei näy maissa. Eikä näy ylös. Niin joo, aivan. Vihollinen ei näe kun ajat täällä. Mm. Se ajovalo läpäisee pelkästään infrapunaa tai jotain, niin silloin sä voit niin ajaa autojen valossa sitten niin kuin näkölaitteella. Hyvä idea. Paras ja käytännöllisin. Joo. Vaikea saada kohdalleen.